Koronapandemia lisäsi huolta ikääntyneiden syrjäytymisestä Päijät-Hämeen hyvinvointialueella. Vuonna 2020 annetut ohjeet kannustivat ikääntyneitä pysymään kotona, mikä johti sosiaaliseen eristäytymiseen. Huoli-ilmoitukset ikääntyneistä kasvoivat 78% vuosien 2019 ja 2021 välillä. Ikääntyneiden psyykkinen ja fyysinen toimintakyky ovat heikentyneet ihmiskontaktien harventuessa ja palveluiden digitalisaation myötä terveyspalveluihin hakeutuminen on viivästynyt. Ikääntyneiden haasteet ovat monimutkaistuneet ja päihdeongelmat ovat lisääntyneet. Ongelmien kasaantumisen vähentämiseksi varhaisen tuen tarpeessa oleville ikäihmisille tulisi tarjota oikeanlaista ja oikea-aikaista tukea. Ikääntyneiden etsivän työn kehittämiselle asetettiin 3 tavoitetta. Ensimmäisenä tavoitteena oli vähentää alueen yli 65-vuotiaiden kotiin eristäytymistä. Toisena oli kehittää järjestelmällinen malli ikääntyneiden etsivään työhön ja kolmantena oli mallin avulla parantaa ikääntyneiden syrjäytyneiden tai syrjäytymisvaarassa olevien toimintakykyä ja vahvistaa heidän osallisuuden tunnettaan. Tärkeimpänä toimenpiteenä oli kehittää Päijät-Hämeen hyvinvointialueen, kolmannen sektorin ja alueen kuntien yhteistyönä järjestelmällinen toimintamalli ikääntyneiden etsivään työhön. Tämä vaati verkostoyhteistyön vahvistamista ja vakiinnuttamista sekä vastuunjaon selkeyttämistä. Toimintamallin rakentaminen toteutui pääosin 6 eri työpajassa. Jatkuvat työmuodot, eli liikkuva senioripiste, jalkautuva ja etsivä työ sekä rinnalla kulkeva työ toivat kehittämisen tueksi tietoa parhaista käytännöistä varhaisen tuen tarpeessa olevien ikäihmisten tavoittamiseksi ja yksilöllisen ennaltaehkäisevän tuen tarpeista. Jatkuvat työmuodot purkivat koronapandemian aiheuttamaa kuormaa vahvistamalla ikääntyneiden osallisuuden tunnetta sekä parantamalla heidän fyysistä, psyykkistä ja sosiaalista toimintakykyänsä. Toimintamallin suurin hyöty on oikea-aikainen apu, joka ehkäisee ongelmien kasaantumista ja raskaampien palveluiden tarvetta. Aiemmin ikääntynyt saattoi jäädä ilman apua, vaikka hänet oli kohdattu useasti. Nyt yhteistyö kunnan ja kolmannen sektorin välillä mahdollistaa yksilölliset ratkaisut monimutkaisiinkin tilanteisiin. Myös luottamus ammattilaiseen rakentuu helpommin, kun apua ei tarvitse hakea toistuvasti eri tahoilta. Toimintamallilla on hyötyjä myös ammattilaisen näkökulmasta. Monet ikääntyneiden parissa työskentelevät ammattilaiset kokevat riittämättömyyden tunteita ja eettistä kuormaa erityisesti tilanteissa, joissa ikäihmisen auttamisen prosessi ei ole suoraviivainen. Yhteistyön lisääntymisen ansiosta ammattilaisten on mahdollista saada toivomaansa kollegiaalista tukea, kun ratkaisuja ikäihmisen elämäntilanteeseen etsitään yli sektorirajojen. Ammattilaisten välisen yhteistyön edistäminen vähentää myös päällekkäistä työtä ja mahdollistaa resurssien oikea-aikaisen kohdentamisen. Päijät-hämäläisten eri sektoreiden ammattilaisten yhteisen työn tuloksena syntyi 65 vuotta täyttäneen varhaisen tuen toimintamalli. Mallissa ikääntynyt ohjautuu tuen piiriin ikääntyneiden palveluneuvonnan tai verkoston jäsenten kautta. Tuen tarjoaa varhaisen tuen verkosto, johon kuuluvat alueen ikääntyneiden parissa etsivällä työotteella työskentelevät ammattilaiset, kuten diakoniatyöntekijät, sekä järjestöjen ja kunnan edustajat. Mallissa yksittäinen verkoston jäsen sitoutuu asiakastyöhön ja saa tarvittaessa tukea muilta verkoston ammattilaisilta. Verkoston keskinäistä viestintää tukee Teams-alusta sekä yhteiset tapaamiset. Asiantuntija-apua se saa tarvittaessa Päijät-Hämeen hyvinvointialueen ikääntyneiden asiakasohjauksesta ja gerontologisesta sosiaalityöstä. Ensimmäisen tavoitteen ensimmäisenä avaintuloksena oli tavoittaa vähintään 270 ikääntynyttä hankekauden loppuun mennessä. Avaintuloksen saavuttaminen on vuoden 2025 syksyllä jo lähellä ja tavoite tullaan saavuttamaan loppuvuoden aikana. Ensimmäisen tavoitteen toisena avaintuloksena oli saavuttaa alle 20% ohjautuvuus sote-palveluihin. Tarkoituksena oli, että löydetyksi tullut ikääntynyt tulee autetuksi ilman raskaampia palveluita verkoston tuella. Tämä avaintulos on toteutunut kuluvan vuoden alussa. Toinen tavoite on toteutunut, sillä järjestelmällinen malli on kehitetty verkostoyhteistyössä alueen toimijoiden kanssa. Sitä on toteutettu vuoden 2023 lopusta alkaen ja verkosto on sitoutunut mallin toteuttamiseen myös hankkeen jälkeen. Kolmannen tavoitteen ensimmäiseksi avaintulokseksi asetettiin, että jokainen löydetyksi tullut ikääntynyt kokee positiivisen muutoksen vähintään yhdellä toimintakyvyn osa-alueella. Tavoite jää saavuttamatta, sillä tällä hetkellä positiivisen muutoksen vähintään yhdellä toimintakyvyn osa-alueella on kokenut 86% vastanneista.
3. tavoitteen toiseksi avaintulokseksi asetettiin, että jokainen löydetyksi tullut ikääntynyt kokee osallisuutensa kasvaneen. Tavoite jää saavuttamatta, sillä tällä hetkellä 39% löydetyistä ikääntyneistä on kokenut osallisuutensa kasvaneen. Yhteenvetona voi todeta, että 1 3 tavoitteesta on jo toteutunut, 1 tavoitteen saavuttaminen on lähellä ja 1 tavoite jää saavuttamatta. Vaikka osa avaintulosten tavoitetasoista jääkin saavuttamatta, on uudella mallilla saatu positiivista muutosta aikaan ikääntyneiden toimintakyvyssä ja osallisuuden tunteessa.